vauhti. Venäjää perään. Oi oi! Vittu, meinas jäädä autoalle! Meinas jäädä vitusti autoalle! Ei menny nilkka, huh! Vittu, oli lähellä, ettei se kuollut tohon. Sillä meinas jäädä jalka autoalle. Se meni tän verran ohitte takarenkaasta. Ei helvetti! Se meinas kuolla siihen. Jäi kyllä niin vaan porukkaan, että vittu, se meni läheltä. Hyi helvetti!